Ei Verwood Soundis, mikä meininki siellä on, mulla on kaikki hyvin. Kuten huomaatte näytöstä, niin nyt me ollaan ihan erilaisessa saarissa, ihan erilaisessa muodossa, ollaan Creative Modissa. Koska te olette kysynyt multa, aika moni teistä on kysynyt multa, että voitko niinku näyttää, että miten sä rakennat noin nopeasti. Mua tunnetaan siitä, että mä oon hyvä aimi, okei, okay, mutta mä oon sikanopea rakentamaan. Mä oon oikeesti tosi nopea rakentamaan, mä en tiedä, näyttää, jos niinku en onnistukaan niin nopeasti. Mut se, mulla, mä voin kertoa kaiken sen syyn, miten sä pystyt rakentamaan nopeasti ylös, ottaa high groundin 1v1 tai vaikka matsissa. Joten laita alas kommentteja, mitä mieltä sä oot tästä, haluatko näyttää muuta Fortnite-koulu tutoriaaleja, jotain Fortnite, jotain mitä mä pystyn opettaa teille, mitä sä haluaisit nähdä, että mun opettavan. Ja käytä miten shoppi, jos tulisi tällä päin, ja laita kanavan tilaukseen. Elikkä nyt mä haluan ekaksi näyttää teille sen, miten pystyt niinku normaat, niinku miten niinku oikeesti pystyt vetää 90-set. Ja 90-set on siis nämä. Nyt tälleen. Tää on niinku tällä hetkellä ehkä parhaimmista jutuista, miten sä pääset ihan niinku high groundiin. Aika nopeasti. Tai nopeinten ehkä. Mut nyt mä voin näyttää teille step by step, koska siellä on nyt aika pieni piikki katsojia, ketkä ei varmaan tiedä tai osaa tehdä tätä tai pelaa konsolilla. Niin sen takia haluan näyttää teille, miten sä pystyt tehdä molemmissa kenties. Elikkä ihan alkusteppi on se, että sä pistää vaikka tällä, vaikka skippaa, tätä ei tarvii edes tehdä. Laitatte tähän portaan. Ja te, jos te haluatte vaikka kääntyä niinku tähän suuntaan, mä en käynyt tähän suuntaan. Mutta jos sä haluat kääntyä tähän suuntaan, niin sun pitää olla tavallaan just siellä toisella puolella. Esi, jos mä haluan kääntyä tähän suuntaan, niinku tälleen, niin mun pitää olla just vasemmalla kulmalla. Tää on tosi tärkeä. Tätä mä en tiennyt, mä menen aina tälleen, kattokaa. Mä menen aina tälleen niinku keskeltä. Sitten mä katson miksi, kato, näettekö, se ei onnistu. Tää on oikein, tätä mä en tiennyt, mä olisin toivonut, että joku olisi niinku voinut kertoa mulle. Mut mä sitten opin sen itse tavallaan. Mutta muistakaa, ensimmäinen sääntö on se, että te pistätte, tai te ootte vasemmalla, tai just sillä kulmalla, mihin te ette oo kääntymässä. Kauemmassa kulmassa tavallaan, kyllä te ymmärrät sen pointin. Ja sit kun te ootte pistänyt rampin, niin te kävelette. Ja tässä vaiheessa, älkää, jos te pelaatte näppäimissä, älkää käyttäkö mitään muuta kuin kaksois-V-tä. Eli älkää käyttäkö mitään niinku A tai D, tai älkää minkä konsolin niinku vasen tai oikeeta, koska se sitten sekoittaa. Käyttäkää pelkästään, te sitten tavallaan niinku teette tälleen, katsokaa, mä vaan pelkästään veet tällä hetkellä. Ja sitten hiirellä mä näytän, että mihin suuntaan mä haluan mennä. Se on tärkeä, koska just niinku paljon se tavallaan hidastaa sun vauhtia, näyttäkö? Se hidastaa sun vauhtia, jos käytetään niin muuta kuin pelkkää sitä W, sitä eteenpäin nappia, mikä nyt on oikeesti. Anyways, mennään nopeasti vähän eteenpäin. Tätäkään me ei tarvita. Sitten kun me ollaan tehty tää eka ramppi, niin me halutaan tehdä tässä on monta eri, kaikki tekee omalla tavalla, jotkut tekee tälleen. Mut mä en tee tolleen. Jotkut tekee, kaikilla on oma tyyli tavalla tehdä näitä. Mut tää on ainakin se, mitä mä oon nähnyt, että olisi tosi helppoa. Ja se olisi tavallaan silleen, että mä laitan rampin tähän. Sitten mä vaihdan seinää saman tien. Mä en yleensä laita tähän, mut sä voit laittaa sen, jos sä haluut. Sitten kun mä... Okei, no katsotaan. Okei, kyllä mä laitan näköjään sinnekin. Mä en kato tiennyt tätä itekään. Mä laitan siihen tässä vaiheessa, mä alan, tiiätsä... Ja ennen kuin mä osun tähän kulmaan, niinku tähän kulmaan, mä hyppään jo tälleen. Ja sit mä niinku... Ja mä näytän vielä kohta, miten toi oikeesti, mitä väärin sä voit tehdä. Mitä vääriyksiä. Ja lopussa mä näytän sitten kaikki, miten niinku vetetään nopeasti ja tälleen. Eli eka ramppi, sitten seinä, sitten hyppää tässä vaiheessa. Ja laita tason. Tää on tosi tärkeä, jos sä laitat tasoa, niin voi käydä tälleen, kattokaa. Tälleen. Et tää porras tai tää ramppi voi mennä vaikka tähän. Sen takia tavallaan se, että sä laitat tason, se takaa sen, että se menee just siihen, mihin sä haluut sen menevän. Sen takia sekin on tosi tärkeä, pitäkää nää kaikki mielessä. Siellä on totta kai sellaisia katsojia, ketkä varmaan tietää nää kaikki. Mutta siellä on myös niitä, ketkä osaa tehdä A90s. Ihmisiä erilaisia. Pienimpiä, vähän vanhempia, kokeneempia. Elikkä joo, me oltiin tässä vaiheessa, että me tehtiin eka rampit. Ja sitten vasta tää, sit saman tien ramppi, näettekö? Saman tien ramppi pitää laittaa. Ja sitten taas kun meette, painatte pelkästään etunappia, kävelynappia, juokset täysin, sitten taas, ja sitten taas tälleen. Tai sitten te ette tavallaan saa osua tähän ikinä. Tai, en mä tiedä, no katsotaan. Katsotaan osuks meikin siihen. Okei, mun se, kato, näettekö? Mä käännän tosta tälle niinku, tavallaan, mä painan pelkästään, mä en paina mitään muuta kuin kävelynappia, mut mä barely tavallaan osu, mitä mä teen nyt, en mä tiedä. Mut mä en osu, tai tavallaan tein seinän pitää, tai siis selän pitää osu tähän ramppiin, mitä vasten te sitten rakennatte. Mä näytän teille vielä. Mut te ymmärrätte varmaan pointin. Tai kaikki tärkeimmät pointit. Elikkä tältä puolelta, jos sä oot kääntyy tohon suuntaan, tältä puolelta, jos mitä lähtee, jos sä oot kääntyy tähän suuntaan. Mä en oo, harva mä käännyn tähän suuntaan. Sitäkin on kyllä hyvä harjoitella. Sitäkin on hyvä harjoitella.
Tosiaan tässä videossa mä opettaisin, yritän näyttää teille parhaimman mukaan, miten laitat tehdä 90s. Voidaan joku toinen video, missä mä otan vaikka, että miten saa nopeasti, siis ihan niinku 1v1 tilanteissa esim. High groundin nopeammin kuin toinen saa. Ja miten pystyy niinku just täällä niinku käyttää kolmioita ja sitten... No, laittakaa las kommentti, jos taatte näitä sellaisia 1v1 high ground challenge tai tutorial tai jotain tollasia. Mutta anyways, mennään tälleen sit selkä. Näettekö? Selkä. Oho. Selkä. Selkä. Ja sitten sama liike pelkästään hiirellä. Pelkästään tällainen hiire. Liike, sorry. Pelkästään tällainen liike, kattokaa. Okei. Okay. Mulla meni nää hyvin vielä pari päivää sitten. Okei, okay, kato. Mä käännyn mikään pro. Mä yritän vaan opita näyttää teille kaiken mahdollisimman parhaamman mukaan. Mut joo, te ymmärsitte tän pointin. Eikä ramppii, sitten juokse saman tien. Sitten, ennen kuin te osutte niinku tähän siihen tähän, niin sitten käännytte teidän selän tavallaan. Selkä. Okei. Okay. Tai ei sen selän tavallaan kylki. Kylki mun pitää osua tohon sen, näettekö? Osuu koko ajan. Ja sit mitä nopeammin... Ja yleensä niinku Fortniteissa kato, jos sä hypit koko ajan, mä en tee väsy yks kreativessä. Mut kato, nyt se väsy. Sen takia ihmiset tekee yleensä 3 kappaletta. Ja sitten menee yhden eteenpäin, että se tavallaan lepää siinä välissä. Ja sitten, jotkut tekee 4 myös. Kerto onnistunut tehdä 3, 4. Kato, se neljäs on aina vähän hitaampi. Sen takia se on nopeammin, jos menet vähän eteenpäin ja sitten teet uudestaan 3. Mut 3 on se maksimi tavallaan monta 90 sä pystyt tehdä niinku peräkkäin silleen nopeesti. Mut joo. Sit tota, mitä tässä oikein? No vedetään vielä nopeasti silleen hitaammin, että varmasti pystyt perässä. Elikkä ramppi, taso, ramppi, seinä. Siis tässä on monta niinku tapaa tehdä näitä 90s. Esim. Tää, vähän vaikeampi, sitä mä en oikein saa kunnolla, mä en tehnyt sitä oikein. Onks tää joku mongraalin tai jonkun... Vähän vaikeampi. Tavallaan se seinä, mitä sä laitat siihen, mitä mä tuossa äsken laittoon, se takaa sen, että sä et niinku tipu tälleen alas. Mutta varmaan ymmärsitte pointin, elikkä tärkeintä on se, että ette käytä mitään muuta kuin juoksunappia pelkästään eteenpäin, ei mitään sivunappeja, ei näitä tälleen, ette käytä niitä ollenkaan, yrittäkää olla käyttämättä, se vaan hidasta teen vauhtia, ja yrittäkää vaan pysyä just sillä kulmalla, just mahdollisimman sillä kulmalla, mihin te ette oo kääntymässä, joo. Okei, nyt voisin tätä nopeasti, vähän nopeammin. Okay, mitä? Okei, kato. Ja muistakaa se, ennen kuin miettii jonnekin public solo tai squad matchiin, niin menkää tulkaa kreativa harjoittelee vähän näitä. Koska oikeesti sille, vaikka teillä on lihasmuistissa se kaikki jossain vaiheessa, että miten tehdään vaikka silmät kiinni, mä teen näitä. Mut juttu on se, että teidän pitää harjoitella. Teidän tää sormien tavalla tottuu siihen taas joka päivä uudelleen. Sen takia tulkaa kreativeen harjoittelemaan. Elikkä miten se meni? Tällä puolella ollaan, you know, yes! Kyllä vain, kiitos paljon sulle, että katsoit tämän videon tähän. Laita alas kommenttiin, jos tää tutoriali, tai jos sä haluaisit niinku tulevaisuudessa jotain tutoriaalia, tällaisia tutoriaalia, vähän lyhyempiä videoita, niin mä näytän teille, miten tehdään tällaisia videoita, tai miten tehdään just jotain niinku päästään high guardiin nopeasti, miten tehdään esim. Niinku tuplaramppi, mitä mä osaan tehdä. Tääkin ihan kova, mutta tää vaan kuluttaa sikana matskuun. Voin tehdä tällekin tutorial, jos te haluatte. Tai voin tehdä vaikka... Ihan mille vaan, laita kommenttiin, minkä tutorialin sä haluaisit nähdä, niin mä yritän parhaani mukaan tehdä sen. Yes, kiitos vaan sulle. Mä näin sen videon parissa, se olisi peace and love. Tilaa mukaan, vaikka tämän itse-pop-koodi, jos sitä käyttänyt, se olisi peace and love, baby!